Hyvää huomenta. Satunnainen matkailija jälleen Viron maalla ja tultiin tänne Peppersäkkiin aamupalalle. Tilasin tuommoisen eestiläisen aamupalan ja pian nähdään mitä se pitää sisällään. Lista antaa odottaa aika melkoisen mehevää murkinaa. Palataan pian. No niin, tämmöiset aamupalat tuolta Peppersäkistä tuli sitten. Tuodapas lähempää tarkastelua. Eli tosta löytyy tomaattia, kurkkua, sitten jotakin salaattia. Siinä on joku smetana kastiketta, ilmeisesti jotakin tällaista. Sitten löytyy paistinperunoita, kananmunaa, pihvi ja lopuksi tuossa on paholaisen hilloa. Nam ääntä kohde. Tommosia hienoja leipiä tuli vielä kaupan päälle. Kyllä nyt kelpaa.